Tosiaan, niin kuin sanoit, niin tämä on hyvin ajankohtainen ja kuuma aihe. Tästä keskustellaan paljon tällä hetkellä ja tehdään tutkimuksia tästä aiheesta ja yritetään todella niin kuin viedä tätä asiaa eteenpäin tällä hetkellä meillä Suomessa niin kuin muuallakin maailmassa, ja se on todella hieno asia. Itse pureudun tässä nyt hyvin tämmöiselle ruohonjuuritasolle. Mä menen hyvin konkretiaan siihen, mitä tapahtuu siellä ministeriössä ja miten tutkimustieto voi olla siinä mukana. Ja oma tausta mulla on se, että mä oon 15 vuotta ollut tutkijana ja nyt mä oon siirtynyt virkamieheksi, eli tavallaan mulla on vähän niin kuin molemmat hatut päässä tai molemmat saappaat jalassa, joten sillä tavalla katselen sitä asiaa ja olen ymmärtänyt myös, että yleisössä täällä on sekä tutkijoita että sitten virkamiehiä ja poliittisen päätöksentekijöitä, eli tämä mun esitys yritän niin kuin tavallaan ehkä molemmille näille osapuolille antaa jotain semmoisia ideoita ja syötteitä tässä. Tässä on se, mistä mä aion puhua, eli ihan konkreettisesti sitä, että miten ja milloin sitä tutkimustietoa voidaan käyttää valmistelupäätöksenteossa, millaista tietoa. Sitten mä oon listannut muutamia haasteita ja kehittämiskohteita. Ja sitten haluan antaa myös semmoisen hyvän esimerkin, mun mielestä käytännön esimerkin, että mitä tämmöinen laaja-alainen ja pitkäjänteinen tutkimustiedon hyödyntäminen voi olla ministeriötyöskentelyssä. Ja mä en tässä nytten tarkoituksellisesti käsittele sellaisia asioita, että käytetäänkö tietoa tarkoitushakkuisesti, yksipuolisesti, tai että jos tutkimustietoa ei jostain syystä haluta käyttää. Mä lähden tässä nyt siitä, että sitä tutkimustietoa halutaan käyttää ja halutaan löytää niitä menetelmiä ja yhteyksiä ja sitä yhteistyötä, millä se saadaan paremmin käyttöön. Ja sitten vielä mainitsen sen, että mä oon saanut etukäteen yleisöltä semmoisia kysymyksiä. Mä sain semmoisen listan, missä oli todella hyviä kysymyksiä. Osa niihin tulee vastaus tässä ikään kuin lomassa. Ja sitten tuossa lopuksi niin mulla on vielä pari, mihin mä sitten vastaan. Toki niitä voi sitten esittää myöhemminkin. No mutta ensin oikeastaan tämä, että kun mä itse ajattelen itseäni tutkijana silloin, kun kävin useinkin esittelemässä tutkimustuloksia, niin rikollisuudesta, olen kriminologi taustaltani, niin poliittisille päätöksentekijöille ja virkamiehille, niin kyllä mun täytyy sanoa, että mulla oli aika hämärän peitossa se, että mitä siellä ministeriöissä tehdään ja mitä se valmistelu ja mitä ne päätöksentekoprosessit on, ja ehkä se johtuu siitä, että jotenkin en ajatellut, että se on itselleni kauhean tärkeä asia, että mä menen kertomaan niistä mun tutkimustuloksista, kun mut sinne pyydetään, ja sillä selvä. Mutta sitten jos tutkija eritoten haluaa niin kun olla vaikuttava ja hakea niitä kanavia, niin kannattaa perehtyä siihen, että mitä se on se työ siellä ministeriössä ja minkälaista vaiheesta se koostuu. Ja nyt meillähän on tietynlaisia asiakirjoja, mitkä sitten ohjaa sitä meidän työtä kaikissa ministeriöissä, valtionhallinnossa. On hallitusohjelmaa, on valtioneuvoston strategioita, ministeriöillä on omat tavoitteet, toimintasuunnitelmat, erilaiset strategiapaperit, missä kerrotaan, että mitä me tehdään, mitkä on meidän tavoitteita, mitä meillä on tällä hetkellä meneillään. Ja näihin asiakirjoihin, jos jaksaa perehtyä, ei toki koko valtionhallinnon alalta, vaan ehkä siltä sektorilta, mitä ajattelee, että mihin se mun tutkimustieto voisi kiinnittyä, niin sieltä löytää hyvin paljon vihjeitä ja tietoa siitä, että mitä on meneillään. Ja meillähän on avoin hallinto ja meidän niin kuin asiakirjat ovat kaikki julkisia, eli sitä tietoa totisesti on saatavilla, jos sitä haluaa hakea. Ja ministeriöiden verkkosivut on ihan ensimmäinen semmoinen paikka, mistä tätä kannattaa lähteä, mihin niin kuin asiaa voi lähteä perehtymään. Siellä on hankkeet kaikki näkyvillä, mitä siellä tapahtuu, mitä niissä tehdään. Ja tämä valmistelusana jo itsessään oli minulle aikaisemmin niin kuin vähän semmoinen outo asia, mutta se vaan tarkoittaa sitä, että se on sitä työtä, se on sitä asiantuntijatyötä, asioiden eteenpäin viemistä, mitä siellä ministeriöissä tehdään. Ja usein se, mitä halutaan tehdä, mitkä on ne tavoitteet, ne on kirjattu jonnekin
tämmöisiin strategioihin tai ohjelmiin, ja sitten niitä toteutetaan hankkeiden työryhmien sisällä ja kautta, ja erilaisissa toimielimissä työstetään niitä. Ja niihin kiinnittyminen on yksi semmoinen asia, millä tavalla voi päästä siihen päätöksentekoprosessiin ikään kuin sisälle ja mukaan ja vaikuttamaan. Ja vaikka tässä niin kuin kaikilla ministeriöillä on esimerkiksi ne omat sivut ja omat hankkeet, niin on hyvä muistaa, että tämä valmistelu on usein niin kuin hyvinkin usein poikkihallinnollista, eli siihen niin kuin siinä on useiden ministeriöiden virkamiehiä mukana. Ja siitä päätöksenteosta, niin sekin niin kuin varmaan nyt kaikki sen ymmärtää ihan maalaisjärjelläkin, että harvoin ne päätökset on semmoisia, tai toki ehkä se saattaa vaikuttaa siltä, että se nuijitaan, että nyt tämä päätös on tehty, mutta päätöksentekohan on pitkä prosessi, jossa on useita vaiheita, jossa erilaiset palikat muuttaa ja vaihtaa paikkaansa, ja tietyllä tavalla niin kuin, se kannattaa ajatella semmoisena, eli myös jos ajatellaan sitä niin kuin tutkimustiedolla vaikuttamista päätöksentekoon, niin se ei ole joku tietty hetki, vaan se on nimenomaisesti prosessi. Ja itse ajattelen niin, että tutkijan on hyödyllistä tuntea näitä toimintatapoja ja näitä, mitä siellä tehdään, koska silloin tietyllä tavalla pääsee paremmin siihen mukaan. Et ei kannata toimia niin kuin minä tutkijana, vaan olkaa viisaampia. No sitten tavallaan siitä, että miten ja milloin tutkimustietoa voidaan käyttää, hyödyntää. Oikeastaan niin kuin kaikissa siinä valmistelu- ja prosessin vaiheessa tarvitaan, virkamiehet ja poliitikot tarvitsee sitä tilannekuvaa, ilmiökuvaa, sitä tietoa, mikä on se tämän hetken tilanne jossain tietyssä asiassa meidän yhteiskunnassa tällä ja tällä sektorilla. Se on niin kuin tavallaan jatkuva tiedon tarve. Sitten kun ruvetaan toteuttamaan sitä tai niin kuin valmistelemaan sitä hanketta tai on se sitten lainvalmistelua tai muuta, niin tietyllä tavalla niin kuin siihen kiinnittyy monenlaisia tarpeita siitä, että kun yritetään niin kuin hakea sitä, että mikä on nyt oikea tapa edetä, mitä me halutaan, mikä on järkevin tapa toimia, niin siinä tutkimustiedolla voi olla ja on parhaimmillaan isokin rooli hahmottamaan sitä, että mikä on se etenemisreitti ja minkälaisia päätöksiä tästä pitäisi synnyttää. Ja sitten on toki tärkeää se, että sitten kun jotain on tehty, niin meidän pitää tietää, että toimiiko se, onnistuiko se, oliko sillä se vaikutus, mitä me haluttiin. Eli tavallaan niin kuin siinä itse prosessissa, valmisteluprosessissa on kaikissa vaiheissa on paikka sille tutkimustiedolle. Mutta sitten on myös tämä iso kuva, eli tietyllä tavalla virkamiehet helposti katsoo ja sitä omaa palikkaa, mitä he valmistelee, mitä he tekee, ja se on ihan luonnollista, mutta että tutkijat voi tuoda myös semmoisia uusia avauksia ja sitä isompaa kuvaa sitten niin kuin virkamiehille siitä, että miltä se ympäröivä maailma näyttää ja miten tämä ehkä mahdollisesti tämä heidän asiansa kiinnittyy siihen. Ja optimitilanne toki on se, että virkamiehet ja poliitikot tunnistaa, että mikä nyt on se, mikä se on se tärkein kohta, koska siis tässä tuli jo kerran mainittua ne resurssit, että ei ole niin kuin rajattomat resurssit toteuttaa kaikista asioista tutkimusta, mistä haluaisimme, niin tietyllä tavalla tunnistaa se, että mitkä on ne niin kuin tärkeimmät paikat, millä tavalla sitä, milloin esimerkiksi tilataan tutkimusta. Ja mä sanoisin, että tämmöinen monipuolinen ja systemaattinen tutkimustiedon käyttö, niin se ei ole hirveän helppoa välttämättä, että se vaatii virkamiehiltäkin opettelua ja opiskelua, että ihan jo pelkästään niin kuin tieteellisen artikkelin lukeminen voi olla aika haastavaa, jos ei ole siihen harjaantunut. Eli mä näkisin näin, kun mä tuolla oikeusministeriöstä keskustelen virkamiesten kanssa ja siellä pyrin tätä asiaa edistämään, että mä en ole törmännyt siihen, että se olisi sitä tahtotilasta kiinni, että siellä virkamiehet eivät haluaisi käyttää tutkimustietoa, vaan nimenomaan siitä, että ei ehkä osata, ei ole sitä kokemusta, ei nähdä, että miten mä sen saan tähän nyt integroitua tähän mun hankkeeseen sen tutkimustiedon käytön. Mitäs kun on semmoinen tilanne, että on joku hyvin tämmöinen kuuma ja tunteita herättävä aihe ja somekeskustelu käy vilkkaana populismi jyllää ja niin poispäin, niin miten tutkijan tulisi viestiä siinä tilanteessa ja miten niin kuin saada äänensä kuuluville?
yleensä jos on tämmöinen hyvin kuuma aihe, niin varmasti ne poliitikot ja virkamiehet, ketkä joutuu sen parissa työskentelemään, niin kyllä on aika hyvin perehtynytkin jo niihin eri näkökulmiin, mitä siitä asiasta löytyy. Mutta yksi iso haaste on se, että usein tutkijat saattavat itse olla, tai tutkijapiireissä ollaan eri mieltä siitä, että mikä tämä ilmiö on todellisuudessa ja näin poispäin näissä erityisen kuumissa kysymyksissä. Eli tietyllä tavalla se asettaa sit haasteita myös sinne niin kuin päätöksentekijöille, että jos he saa hirveän erilaisia viestejä. Eli se ei ole niin kuin ihan yksiselitteistä tämä. Mutta voin sanoa, että ei ole, siinä tilanteessa ei ole helppoa se. Ei ole sille päätöksentekijälle eikä ole sille tutkijalle. No sitten, millaista tutkimustietoa tarvitaan? No, tätähän voisi monella tavalla luokitella ja teemotella, mutta minulla on tässä niinku tämmöinen ehkä muutamia pointteja. Eli kuten jo tässä äsken kävi ilmi, niin tämmöinen niinku tilannekuva, trendikuvaus, sen niinku ilmiön seuranta, jatkuva seuranta, niin se on hyvin kysyttyä tietoa ja usein kysytään, halutaan tietää myös, että miten kansainvälisesti Suomi niin kuin sijoittuu nyt tällä kyseisellä osa-alueella. Eli tavallaan, jos on mahdollista tuottaa kansainvälistä seurantatietoa, niin aina parempi. Sitten on ihan näitä niin kuin siihen tällaisiin niin kuin ajankohtaisiin ilmiöihin liittyviä tietotarpeita, mitä juuri siihen nyt vaikka siihen hankkeeseen, mitä valmistellaan, meillä olisi joku tietty tavoite, niin siihen liittyy joku tämmöinen isompi tutkimustarve, mikä sitten, mistä esimerkiksi tilataan sitten tutkimus. No sitten on ihan tämmöistä, niin kuin sanoisin, niin kuin tämmöistä selvitystyyppistä tietotarvetta, eli hyvin täsmällistä tietoa voi olla hyvinkin semmoinen yksilöity kysymys, se voi liittyä johonkin tilastotietoon, se voi liittyä johonkin, niin kuin, se voi olla kuin oikeudellinen ongelma, jotain muuta asiaa, jota virkamiehet eivät itse pysty ehdi kykene selvittämään, siihen tarvittaisiin tämmöistä niin kuin, hyvin niin kuin täsmätietoa. Tämä on erityisen hankalaa niin kuin mun mielestä tässä yhdistää se tutkimuskenttä ja sitten tämä tavallaan valmistelupuoli, koska nämä on niin nopeita nämä tietotarpeet, että semmoisista on aika vaikea välttämättä sitten niin kuin rakentaa mitään hanketta. Että se on niin kuin, ainakin omassa työssä tässä, kun koordinoin tätä tutkimustoimintaa tai, ja pyrin olemaan sillä tilaajapuolella, niin tämä on hyvin haasteellinen tutkimustyyppi. No sitten yksi, mistä mä yritän aina sanoa, muistaa sanoa, ja mikä mun mielestä on erittäin tärkeä, tämä niin kuin tämmöinen olemassa olevan tiedon kokoaminen ja muokkaaminen käyttäjäystävälliseksi, että monesti meillä on olemassa jo hyvin paljon tietoa jostain ilmiöstä, mutta se, että poliitikko tai virkamies pystyisi tai ehtisi jotenkin niin kuin hakemaan systemaattisesti sen tiedon, ymmärtämään, että mikä tässä on, niin kuin, mikä on painavampaa ja mikä on ehkä vähän kevyempää, ja tekemään niistä jonkun synteesin, niin tämmöiselle ei useinkaan ole aikaa. Eli silloin mä rohkaisisin siihen, että sitten voi tilata tutkijoilta, tutkijat voivat tuottaa tällaista, niin kuin, ikään kuin koota sitä olemassa olevaa tietoa, ja sellaiselle on kovasti tarvetta, mutta mun mielestä sitä ehkä tehdään aika vähän. Voi olla, että olen väärässä, mutta ainakin niin kuin omasta näkökulmasta niin näkisin, että sitä ei ihan kovin paljon käytetä. Ja sitten tämä viimeinen kohta, joka on mun niin kuin ehdottomasti semmoinen yksi suurista ajatuksista ja semmoinen, niin kuin mitä mä haluan tuoda esiin ja mitä mä haluan tuoda niin kuin omassa ministeriössäni viedä eteen, että se, että tutkijoiden asiantuntemus ei rajoitu siihen tutkimusraporttiin, minkä he ovat tehneet, tai johonkin yksittäiseen tutkimukseen tai siihen tieteelliseen artikkeliin, vaan tutkijoilla on valtavasti tietoa siitä omasta aihepiiristään, koska he joutuvat tavallaan, niin kuin akateeminen tutkimushan on sitä, että sun pitää tuntea se alasi erittäin hyvin, jotta sä pystyt sitten kontribuoimaan siihen akateemiseen keskusteluun. Niin se, että kuullaan niitä tutkijoita, keskustellaan niiden kanssa, kutsutaan niitä työryhmiin tai jollain muulla tavalla niin kuin siihen vuorovaikutukseen, niin he voi jo semmoisessa niin kuin palaverissa tuoda niin paljon uutta tietoa niille valmistelijoille ja poliitikoille, että tavallaan se niin kuin vastaa monen tutkimusraportin lukemista. Eli se on niin kuin mun mielestä erittäin tärkeä puoli, ja sitä pitäisi pitää koko ajan
tässä rinnalla. Ja siinä on vielä se hyvä puoli, että se ei maksa mitään, tai yleensä se ei maksa mitään. Että tutkijat kyllä tulevat mielellään kertomaan omista tutkimustuloksistaan, ja tieto vaihtuu ilman, että tarvitsee tehdä jotain pitkää hanketta, joka on kallis. No sitten tässä vähän listaa, mitä mä ajattelen tällä hetkellä tämmöiseksi haasteiksi ja kehittämiskohteiksi. Eli miten rakentaa sinne ministeriöihin semmoinen niin kuin systemaattinen ja monipuolinen vuorovaikutus niihin sen alan tutkijoihin, joka ei nyt perustu siihen, että yksi virkamies tuntee tai on hyvin aktiivinen asian suhteen tai näin poispäin. Se voi lähteä siitä toki, mutta että se olisi jollain tavalla niin kuin sillä tavalla systemaattisempaa, että jos virkamies siirtyy toisiin tehtäviin, niin sen jälkeen sitten ne tutkijakontaktit ikään kuin liudentuu ja sitten sitä ei käytetä. Että se pitäisi rakentaa jotenkin siihen toimintaan mukaan sillä tavalla, että ne yhteydet säilyy riippumatta yksittäisistä henkilöistä. Sitten tämä yhteisen kielen löytäminen tutkijoiden ja virkamiesten poliitikkojen välille. Itse niin kuin, olen sen huomannut sekä tutkijana että ehkä sitten täältä virkamiespuolelta tietyllä tavalla, että silloin kun mä olin tutkijana, niin mä välillä ihmettelin, että no miten ne voi esittää tuommoisia kysymyksiä. Eikö ne nyt ymmärtänyt, mitä mä tarkoitin, tai että kun joku virkamies tai poliitikko sanoi, että no eikö tätä kannattaisi nyt, ettei sitä voi tollasta kysyä tai näin ja näin. Ja sitten oli, niin kun, et ei tällaisella tutkimuksella voi tollaisia kysymyksiä selvittää. Niin tietyllä tavalla se on sitä vaan, että sitten täytyy niin kun ymmärtää, että molempien osapuolien täytyy löytää se kieli ja täytyy niin kun jaksaa selittää sitten niille virkamiehille, että näin ja näin voidaan tätä asiaa tutkia ja selvittää. Ja sitten tavallaan, että et se viestintä jollain tavalla kohtaa. Ja tätähän ei tapahdu, ellei sitä tee jatkuvasti ja ellei sitä opettele. Eli siihen jälleen palaan tähän, että vuorovaikutus, säännöllinen vuorovaikutus. Toi tulikin jo sanottua, tuo olemassa olevan tiedon tehokkaampi hyödyntäminen. Mun mielestä se on niin kuin ihan keskeisiä pointteja. Haaste on tämä päätöksenteon ja tutkimuksen aikajänteiden yhteen sovittaminen. Tämä ei ole todellakaan mikään minun idea, vaan tämä on kerta kaikkiaan niin kuin tunnettu fakta. Eli tietyllä tavalla se, että kun ne päätöksentekoprosessit voi olla hyvin nopeita, se valmistelu voi olla hyvin nopeita. Jos on aihepiiri, josta ei ole olemassa valmiiksi tutkimusta, niin voi olla, että siinä ei ehditä sellaista tehdä. Mutta että usein tätä voi niin kuin sillä helpottaa tätä tilannetta, että ennakoidaan. Ja meillä esimerkiksi nyt yritetään tehdä sitä meidän oikeusministeriössä, että siinä vaiheessa, kun asetetaan niitä tavoitteita, niin siinä vaiheessa mietitään samalla, että liittyykö nyt tähän tavoitteeseen tutkimustiedon tarvetta, jolloin me saadaan niin kuin jo ajoissa se niin kuin, tieto siitä tai pohdittua se, että mihin toimenpiteisiin ryhdytään sitten sen suhteen. Et sitten kun se hanke on jo käynnissä, niin sit voi olla, että on jo liian myöhäistä. Sitten yksi tämmöinen ajatus, mikä minulla on tullut siitä, että millä tietyllä tavalla voidaan niin kuin niiden tutkijapiirien ja tämmöisen virkamieskunnan ja poliitikkojen niin kuin, raja tai jollain tavalla sitä yhteistyötä lisätä, olisi tämmöinen opinnäytetöiden tehokkaampi hyödyntäminen, koska kaikki opiskelijat joutuvat sen opinnäytetyön tekemään. Professorit joutuvat keksimään niille niitä aiheita, elleivät ole niitä itse keksineet. Ja tämä on niinku prosessi, joka on jatkuvasti käynnissä. Niin jollain tavalla se, mä uskoisin, mulla ei ole vielä tietoa tästä, mutta mä aion tätä itse kokeilla ja toivon, että se toimii, että tuodaan sinne niinku yliopistomaailmaan ja sinne esimerkiksi syötteitä siitä, että tämmöisiä kiinnostavia teemoja meillä on. Me tarvittaisiin näistä lisätietoa. Olisikohan näistä jotain semmoista niinku teidän opiskelijoille aiheita graduihin, ehkä jopa väitöskirjoihin. Ja sitten toivottavasti siinä tulee sen opiskelijan ja virkamiehen välillä kenties vielä jotain vuorovaikutusta. Ja mä uskon, että tässä on niin kuin vahva hyöty molemminpuolinen, eli tietyllä tavalla opiskelija varmasti haluaa tehdä semmoisen opinnäytetyön ainakin ja väitöskirjan tekijä, jolla on relevanssia, jossa oikeasti ne tutkimustulokset tulee käyttöön. Ja sitten tietyllä tavalla sitten samalla se tutkimuksen tekijä kasvattaa semmoista tiettyä potentiaalia siinä, että hän niin kuin,
mahdollisesti voi jopa työllistyä. Tiedän tapauksia, missä on työllistytty, kun on tehty todella hyvä gradu jostain ihan niin kuin täsmäaiheesta, niin sinne kyseiseen paikkaan. Ja näistä haasteista ja tavallaan kehittämiskohteista mä haluaisin mainita sen, että tämä VN TEAS-toiminta niin on mun mielestä niin kuin erittäin hyvä askel siihen suuntaan, että haetaan niin kuin sitä vuorovaikutusta, haetaan sitä vaikuttavuutta, haetaan siihen tutkimuksen ja päätöksenteon tavallaan sitä yhteyttä. Eli tässä on niin kuin monta semmoista asiaa, nyt mä en rupea niitä luettelemaan, koska monet ne tietää, mutta mitkä mun mielestä on niin kuin erinomaisia. Mutta yksi esimerkki on esimerkiksi nämä ohjausryhmät, mitkä näihin kaikkiin hankkeisiin liittyy, missä tutkijat ja virkamiehet keskustelevat keskenään. Eli se on juuri sitä, että tavallaan opitaan puhumaan sitä samaa kieltä ja yhdessä niin kuin tavallaan sen asiantuntemus molemmilta puolilta suodattuu sit siihen hankkeeseen. Ja nyt sitten lyhyesti käyn esiin tämmöisen käytännön esimerkin, missä minun mielestäni tämä toimii erittäin hyvin, tämä niin kuin laaja-alainen pitkäjänteinen tutkimustiedon hyödyntäminen. Tämä on meiltä, meidän demokratia-, kieli- ja perusoikeusasioiden yksikkö, jossa 30 virkamiestä työskentelee näiden kyseisten teemojen, mitkä tuossa lukee, niin niiden parissa. Ja he ovat laatineet itse itselleen tämmöisen niin kuin suorastaan niin kuin tutkimusstrategian, missä he linjaa, että miten he käyttävät tutkimustietoa omassa valmistelussaan. Ja toi sitaatti on sieltä heidän strategiastaan. Eli tietyllä tavalla niin kuin, heillä on hyvin tämmöinen niin kuin konkreettinen, mutta laaja-alainen suhtautuminen tähän tutkimustiedon käyttöön. Ja heillä on tämmöinen malli, he on miettinyt niin kuin tietyllä tavalla sitä, että siinä heidän tutkimusstrategiassaan, että mitkä on ne säädökset, strategiat, jotka ohjaa sitä toimintaa. Niin kuin mä sanoin, aina on olemassa joku paperi, missä kerrotaan, että mitkä on ne tavoitteet, mitä me tehdään. Miten me sitten he on miettinyt, miten se on se tietopohja rakennetaan, miten sitä kerätään. Ja sitten tavallaan semmoinen jatkuva analyysi ja tulevaisuuden miettiminen, että miten, niin kuin, miten, mitä ovat ne tulevaisuuden tietotarpeet. Ja tätä ei kannata ruveta lukemaan, mutta tämä on vain esimerkki siitä, että he ovat todella listanneet, että mitkä on esimerkiksi nyt yhdenvertaisuuden ja syrjinnän kohdalla tämmöisiä niin kuin seurantakohteita, ja mitkä ovat ne tutkimukset, millä he mahdollisesti saavat niihin vastauksia. Eli tavallaan niin kuin hyvin tämmöisellä konkreettisella tasolla miettinyt heidän asiasisältöjensä kautta sitä, että mitä kautta he saavat sitä tutkimustietoa näihin heidän niin kuin teema-alueisiinsa. Ja se, mikä tässä on mun mielestä hienoa, että siellä tämä ei jää tai tutkimustiedon hyödyntäminen sen strategian tasolle tai tuon paperin tasolle, vaan he oikeasti toteuttavat sitä siinä heidän niin kuin jokapäiväisessä valmistelutyössä. Eli heillä niin kuin aina raksuttaa mukana siinä se ajatus siitä tutkimusnäkökulmasta. Heillä on todella monipuoliset tutkijakontaktit ja semmoinen rohkea luonteva vuorovaikutus. He puhuvat samaa kieltä ja jos tuntuu, että nyt ei ymmärretä, niin uskalletaan kysyä. Siellä myös on, he on nyt tottuneet lukemaan sitä tutkimustietoa. Ja paljon on semmoisia yhteistyöprojekteja ja hankkeita, missä niin kuin he hakee koko aika tavallaan sieltä kautta, että voitaisiko me olla tuossa mukana ja okei, tuollaista tehdään vaikka nyt Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella, miten me voitaisiin olla siinä mukana ja itse hakevat näitä. Ja tutkijat myös tietää, että okei, siellä otetaanpa yhteyttä sinne, että siellähän mehän ollaan oltu sinne aikaisemminkin yhteydessä. Ja he todella on esimerkiksi heidän lainvalmisteluhankkeesta niin todella ihailtavasti ottanut niin kuin joka siinä prosessivaiheessa mukaan tämän tutkimustiedon. Et se on mahdollista semmoisen systemaattisen ja jatkuvan vuorovaikutuksen ylläpitämään, mutta se vaatii sitä eforttia kyllä sitten sieltä virkamiespuolelta. Mutta mä ajattelen niin, että tässä voi lähteä pieninkin askelin etenemään, että ei tarvitse heti olla kaikilla omaa tutkimusstrategiaa siellä joka yksikössä. Pienetkin askeleet on hyviä, mutta tässä niin kuin tavallaan vinkkejä ja mitä se voisi mahdollisesti olla. Eli tässä oli tavallaan se, mitä minulla oli sanottavana. Mä vastaan vielä lyhyesti tässä kahteen kysymykseen minuutin verran, mitkä olen saanut siellä, jos sopii.
Mulla on ollut kysytty, että konkreettisia esimerkkejä VNTS-hankkeiden vaikuttavuudesta. Ja siinä mä sanoisin, että meillä nämä, nyt jos haluaa ihan konkreettisia esimerkkejä, kannattaa ottaa niihin virkamiehiin yhteyttä, ketkä on näissä hankkeissa ollut mukana, mutta mä oon keskustellut tästä vastuuvirkamiehen, kaikkien meidän VNTS-hankkeen vastuuvirkamiehen kanssa, ja meillä on ollut erittäin onnistuneita hankkeita. Ne on ollut eritoten silloin, kun se on se tietotarve ollut selkeä ja se on pystytty muotoilemaan hyvin, niin näistä on saatu hyvin paljon ihan konkreettista hyötyä siihen valmistelutyöhön ihan sinne täsmätasolle. Eli meillä on ainakin koettu, että on ollut hyvinkin vaikuttavaa se VNTS, ne tutkimukset. Sitten toinen, mikä oli, tuli tämä, että miten optimoida, popularisoida, kiteyttää tutkimustulokset niin, että saadaan sujuvasti päätöksentekoprosessiin mukaan, niin mä sanon, että miten voidaan kansaintajuistaa sitä tietoa. Niin mun vinkit on se, että päätöksentekijät joutuu perehtymään valtaviin tietomääriin koko aika. Huippupoliitikot, niin ne niin kuin päivän aikana saa semmoisen tietomassan eteensä, mitä normaali ihminen saa kuukaudessa. Silloin on tärkeää se, että se kiteytetään se tieto. Sulla on kaksi korkeintaan kolme pointtia, jossa pääset heille puhumaan, mitä sä esität. Älä kerro menetelmistä, äläkä siitä, miten se aineisto on kerätty. Kaikki tutkijat aloittaa aina sillä. Mutta poliitikolle riittää se, että onko tämä niin kuin yleistettävissä olevaa tietoa. Eli älä käytä aikaa siihen, että kerrot menetelmistä. Selitä kuviot ja kaaviot. Tutkijoille on aivan selvää, että mitä joku diagrammi tarkoittaa, mutta ei välttämättä sille vastaanottajalle. Älä käytä tieteellistä jargonia. Älä puhu vastenmuuttujista, lineaarisista yhteyksistä, vaan kerro, mitä se oikeasti niin kuin ihan selkokielellä tarkoittaa. Kerro, mistä löytyy lisätietoa. Ja sitten jos haluat, niin harjoittele jonkun maalikon kanssa tutkijoille. Kehota perheenjäsenille, voi pitää pikku esityksiä ja kysyä, että tajusitko mitään. Niin tavallaan tämä olisi hyvä vinkki. Mutta oikeastaan siinä oli se, mitä mulla oli tässä sanottavaa. Erinomaista. Kiitos Venla. Jää vielä tähän näin. Ota siitä paikka tästä kolmen hengen minipaneelista. Aplodit Venlalle. Erinomaisia käytännön pointteja, joista en voisi olla enempää samaa mieltä. Nyt otetaan meidän kommenttipuheenvuorot ja tehdään se niin päin, että otetaan ensin meidän muut tiedon hyödyntäjät. Ihan ensimmäisenä mä kutsuisin Venla Salmen puheenvuoroa kommentoimaan kansanedustaja Sanna Lauslahden ja vähän täydentämään siitä kulmasta, että miten siellä eduskunnassa päätöksentekijä hyödyntää tietoa. Ole hyvä, Sanna. Tuu vaan siihen ja sitten siirrytään. No niin, hyvää huomenta tai aamupäivää. Terveiset eduskunnasta ja siellä alkoi juuri budjettikäsittely ja ehdin käydä painamassa nappia, kunnes tulin tänne näin. Täällä on hyviä kysymyksiä esimerkiksi, että millä tavalla käytän arjessa tutkimustietoa. Ajattelin ihan ottaa tähän esimerkkejä ihan tästä lähiajan keskustelusta. Meillä eilen oli alkoholikeskustelu, joka on hyvin kuuma ja siihen löytyy erilaista tutkimustietoa. Tutkimustietoa, jota on panimoteollisuus ja alkoholiteollisuus tilannut ja sitten meillä on kansanterveys ihmisten tutkimustietoja, jota löytyy sitten vaikka kuinka paljon ja omalta kohdaltani. Siihen keskusteluun taustalla on itse tehnyt väitöskirjan erikoissairaanhoidon kustannushallinnan keinoista, joten itse asiassa se tieto löytyy sieltä omasta väitöskirjasta, se tutkimustieto, mutta toisaalta myös kun valmistauduin tähän keskusteluun tuloon, niin kävin myöskin THL:n kirjallisuuskatsauksen läpi, jossa taas oli käyty niin kuin meidän laaja kattavuus. Sitten meillä on myös Tutkaksen osalta, tutkijoiden ja kansanedustajien seuralla on aamukuulemisia, joissa me tuodaan uusia, voi sanoa semmoisia innovatiivisia, joista ei kukaan ehkä ole vielä oikein kuullutkaan, eikä ne ole siellä meidän poliitikkojen pöydällä olevia tutkijoita kertomaan omista tutkimushankkeistaan. Ja sitten meillä on noita seminaareja ja sitten meillä on myöskin oma tämmöinen pankki, jossa on rekisteri, ja otan näistä aamukuulemisista semmoisen, että kun siellä ei kaikki asiat vielä ole siellä meidän poliitikkojen pöydällä, vaan ne on ehkä sitä tulevaa päätöksentekoa, joka sitten tulee myöskin sinne virkamiesten pöydälle, niin meillä keväällä oli erilaisia uusia teknologioita, joihin liittyi
blockchainit ja sitten siellä oli näiden CRISP-tekniikka, jossa on geenieditointia, joka liittyy muuten sitten myös lainsäädäntökysymyksiin, että miltä osin me voidaan kuinkakin pitkälle mennä ja eettisiä kysymyksiä, niin kävin läpi kaikki tuossa heinäkuussa nämä meidän tutkaksen tilaisuudet ja niistä olevat muistiinpanot, koska kaikista niistä on niin kuin muistiinpanot olemassa, ja tein niistä yhteenvedon. Ja pohdin, että miten se vaikuttaa lainsäädäntöön. Eli tässä on hyvä esimerkki, että meidän tutkijoiden ja kansanedustajien seurat on tärkeä paikka. Vaikka siellä ei olisi kansanedustajia, niin meillä löytyy niistä muistimerkinnät niistä keskusteluista ja voidaan sitten käyttää. Sitten on tämmöisiä ihan ad hoc tilanteita, että mehän seurataan niin kuin aika intensiivisesti, mitä tuolla mediassa tapahtuu ja minkälaisia viestejä sieltä tulee. Ja tutkimuksesta tuleva niin kuin myöskin tiedotteet, ne on tosi tärkeä. Otan yhden esimerkin, että kansanterveyden näkökulmasta liikunta ja myös oppiminen on niin kuin synkronis toisiinsa. Ja sitten sieltä tuli esille, että nyt meillä on uutta tietoa, että liikunnalla voi itse asiassa meidän hermosolut tuolla hippotalamuksessa, niin ne ei kuolekaan, vaan niitä tulee uusia jopa. Ja sehän on valtavan tärkeä tieto niin meidän niin kuin ikääntyneiden osalta kuin sitten otetaan nämä meidän nuoret. Ja siltä osin se vahvistaa sitä, että meidän tulee niin kuin jatkossakin panostaa siihen, että meidän lapset ja nuoret liikkuu ja sitten meidän niin kuin seniorit liikkuu. Että me emme ole kukaan toivottomia tapauksia, vaan jokainen meistä voi saada niitä uusia hermosoluja, minkä ikäisiä tahansa olemme, kunhan sitten liikumme riittävästi. Tämä oli esimerkki, joka sitten mä käytin tätä asiaa. Aihetta niin kuin puheissa ja keskusteluissa, että eräällä tavalla ne tarttuu sitten mukana tämmöiset niin kuin asiat ja sitten ne jää eräällä tavalla meidän päättäjien niin kuin agendalle olemaan semmoisena vakuutuksena, että nyt me ollaan tekemässä oikeita asioita. Sitten minkähän muun ottaisin. Mä otan esimerkin siitä, että täällä on noussut myöskin tämä poliittinen prosessi ja poliittisessa prosessissa on niin kuin useita eri vaiheita, että me käytetään ja tarvitaan tietoa lähtien siitä, kun lähdetään valmistautumaan vaaliohjelmiin. Siellä on usein erilaista ohjelmatyötä taustalla, jota tehdään puolueissa. Ja meillä esimerkiksi on niin kuin erittäin toimivat taustaryhmät. En tiedä ihan kaikista taustaryhmistä, mutta monet meidän taustaryhmistä, niin me kuullaan eri asioista. Ja meillä on myöskin ohjelmatyötä. Ja niissä me kuullaan niin tutkijoita kuin sitten käytännön asiantuntijoita. Lisäksi aina kun tässä on niin kuin budjettivaihe, niin budjettivaiheessakin me tehdään erilaisia listoja niistä tavoitteista ja niissäkin pitää olla jonkinlaista tietopohjaa, mihin ne pohjautuu. Ja niissä usein on se, että me ollaan niitä asioita sitten pengottu vähän, että ne ei ihan aina sitten ole, että tässä tulee mieleen. Samoin kehysvaiheessa tehdään vastaavia töitä meidän puolueiden osalta. Ja osahan näistä on semmoisia, että ne on pikkusen, mietin tuossa, että meillä on tämmöisiä ikuisuustaustaryhmiäkin, jossa on tietty teema jäänyt vähän niin kuin pyörimään kiekkona uudestaan ja uudestaan. Nostan viimeiseksi semmoisen näkökulman, että meillä eduskunnassa on myös tulevaisuusvaliokunta tehnyt tämmöisen hankkeen, jossa tuli vastatieto, Mika Jakonen, ja siellä jaettiin, itse asiassa meidän pitäisi eduskunnassa jakaa tämä meidän asiantuntijalähteet 4 osaan, että on itse tutkijat, ja jotka on akateemisia, sitten on näköalapaikoilla olevat niin kuin ihmiset, ja sitten meillä on kokemusasiantuntijoita, ja sitten on näkemysasiantuntijoita. Et meidän pitäisi luokitella entistä paremmin, ja teille virkamiehille, ketkä olette täällä, toive. Voisitteko, me tarvitaan itse asiassa entistä parempaa kustannuslaskennan kautta tehtyä päätöksenteko, erilaisia vaihtoehtoiskustannuslaskentaa, joissa huomioidaan niin aikajänteet 1-10 vuoteen kuin se, että millä tavalla se vaikuttaa itse siihen omaan alueeseen, kuin sitten, että mitkä ne välilliset vaikutukset, eli kokonaistaloudelliset vaikutukset on. Tässä on selkeä heikko piste meidän päätöksenteossa. Kiitos. Kiitos. Oikein paljon kiitoksia Sanna Lauslahdelle erityisesti tästä hyvin konkreettisesta toiveesta ja sitten näistä konkreettisista aikajännevinkeistä, että missä kohtaa, kun niitä vaaliohjelmia ja budjettia tehdään, niin siellä on myös erityispaikkoja tutkimukselle päästä käyttöön. Sitten mä pyydän pitämään lyhyen puheenvuoron myös toisen tiedon hyödyntäjäedustajan, kunta- ja uudistusministeri Anu Vehviläisen erityisavustaja Tuomas Vanhanen. Tervetuloa. Miten siellä teillä hyödynnetään tutkimustietoa? Joo, hyvää aamupäivää minunkin puolesta. Mun puheenvuoro nyt ehkä
vähän kahdesta näkökulmasta, nimittäin ministeri Vehviläinen on sen lisäksi, että on tuolla valtiovarainministeriössä ministerinä, niin on myös sitten valtioneuvoston kansliassa kokeilutoiminnasta ja tästä TEAS-toiminnasta vastaavana, niin ehkä nyt myös tästä TEAKSesta yleisesti, että miten se prosessi hallituksen päässä näyttäytyy, ja sitten niitä omia esimerkkejä, että miten me ollaan valtiovarainministeriössä sitten tutkimustyötä hyödynnetty. Mutta tämä TEAS:han on tietynlainen erityiskanava ja erityisjuttu siinä mielessä, että kun nämä tulee suoraan nyt valtioneuvoston toimesta ne tietotarpeet määriteltynä. Ja se prosessi tietysti alkaa se, että ministeriöissä keväällä aloitetaan se valmistelu. Taustalla on tietysti hallitusohjelman kirjaukset, hallituksen toimintasuunnitelma, ja sieltä kumpuavat tietotarpeet, ja ministeriöt käy sieltä niitä läpi. Ja jo tässä vaiheessa monessa ministeriössä poliittinen päätöksentekokoneisto, joko erityisavustajat tai sitten myös ministeri osallistuu siihen katsomaan, että minkälaisia aihepiirejä ja teemoja siellä on. Sitten ne menee TEA-työryhmälle, jossa poikkihallinnollisesti nämä käydään läpi, että mitkä on semmoisia juttuja, mitä priorisoidaan. Ja tämän jälkeen sitten tulee vielä hallituksen neuvottelu ja valtioneuvoston yleisistunto, jossa se päätetään, ja joka kertoo, että ne on niinku konkreettisesti nyt hallitus aika tavalla katsonut, että mitä ne tietotarpeet on, mihin me sitä tietoa tarvitaan, mikä se aikajänne on, millä me sitä tietoa tarvitaan, jolloin ne tulee niinku suoraan palvelemaan sitä tietoa, mitä hallituksella on, jos tämä niinku vaan prosessi onnistuu sillä tavalla. Ja tietysti ne kysymyksen määrittelyt myös. Ja tämän vuoden tai ensi vuoden TEAS-suunnitelma, kun tehtiin, niin siellä on nyt uutuutena yhtenä elementtinä, että on otettu tutkijayhteisöjen mukaan määrittelemään niitä tietotarpeita joidenkin hankkeiden osalta, ja oli oikein onnistuneita kokemuksia. Varmaan jatketaan tämmöistä yhteiskehittämistä tai laajennetaan sitä sitten seuraavina vuosina, joka luultavasti nyt sitten entisestään parantaa niiden tietotarpeiden sisältöä ja saadaan entistä tarkoituksenmukaisempaa tietoa käyttöön. Ja näkyy myös tässä TEAS-prosessissa se hallituksen isompi agenda sillä tavalla, että meillä puolivälin riihessä esimerkiksi nostettiin kokeilutoiminnan osalta linjaukseksi, että tarvitaan lisää satunnaisotantaan perustuvia kenttäkokeita Suomeen, että se on yksi tapa viedä kokeilutoimintaa eteenpäin. Asettiin konkreettinen tavoite, että 10 tämmöistä kenttäkoetta olisi käynnissä ensi vuoden alkuun mennessä. Ja perustulo on tietysti yksi ensimmäinen, mikä on niin kuin aikaisemmin tehty tämmöisenä kenttäkokeena yhteiskuntapolitiikassa. Tietysti lääketieteessä ja monessa muussa tämä on niin kuin normaali tapa tehdä tutkimusta, mutta ei ole yhteiskuntapolitiikan puolella ollut. Ja nyt TEAS-hankkeisiin, kun 2018 suunnitelma ollaan tehty, niin sinne ollaan aika monen hankkeen osalle kirjattu, että tämmöinen tutkimuksellisen satunnaisetun koeasetelman tekeminen on yksi mahdollisuus viedä sitä tai tehdä se hankesuunnitelma ja toteuttaa sitten tämmöiseltä pohjalta eteenpäin, että ne hallituksen linjaukset näkyy myös siinä, että millä tavalla näitä TEAS-hankkeita sitten toivotaan jatkossa tehtävän enemmän. Mutta sitten niihin omiin kokemuksiin. Mun vastuualueella ministerin tontista, niin on erityisesti digitalisaatio ja kokeilutoiminta. Ja täällä digitalisaation puolella me ollaan esimerkiksi perustuttu tämmöinen digiarkeen neuvottelukunta, nimenomaan nyt tämän niin kuin Venäjänkin peräänkuluttaman vuoropuhelun lisäämiseksi. Siellä on sekä kansalaisjärjestöjen edustajia, ministeriön virkamiehiä, tai useammankin ministeriön virkamiehiä, jotka vastaa tästä digitalisaation valmistelusta ja siihen liittyvistä lainsäädäntöhankkeista, ja sitten on tutkijayhteisön edustajia. Ja tämä neuvottelukunta on käynyt sitten säännöllisesti sitä vuoropuhelua, ja eikä meillä oikein tämmöistä niinku foorumia olisi, missä me nyt törmätettäisiin sen kansalaisjärjestön ja tutkijayhteisön ja virkamiesten näkemyksiä, jollei tämmöistä neuvottelukuntaa olisi perustettu, mutta se on konkreettinen tapa meille nyt saada sitä tutkijayhteisöltä niiden niin kuin tutkimusraporttien lisäksi sitä ajantasaista tietoa, millä tavalla asiat näyttäytyy. Kokeilutoiminnan puolella esimerkki siitä, miten ollaan TEAS-hanke jalkautettu nyt sitten niin kuin käytännön toiminnaksi, niin Demos Helsinki ja Suomen ympäristökeskuksen vastuulla oli tämmöinen TEAS-hanke, jonka he sitten yhteiskehittämisellä toteutti siitä, että minkälaista rahoitusta tarvittaisiin, jotta näitä kokeiluja lähtisi liikkeelle ja minkälaisia tukitoimintoja tarvittaisiin. Ja he päätyivät sitten tämmöistä rahoitusalustaa esittämään siihen. Saatiin tämä selvitys heiltä viime vuoden keväällä valmistu, ja nyt sitten tämän vuoden keväällä niin oli tämmöinen konkreettinen digitaalinen alusta luotuna kokeilunpaikka.fi, missä sitten nämä kokeilujen ideat ja sitten rahoittajat ja toteuttajat törmäävät keskenään ja jalostavat näitä hankkeita entistä paremmaksi. Ja nyt sen kautta on sitten puolestaan ensimmäisiä konkreettisia hankkeita
liittyen kiertotalouteen. Oli kesäaikana haku ja nyt on hakuprosessi päättymässä kohta ja kohta laitetaan ne varsinaiset niin kuin pienkokeilut liikkeelle sitä kautta. Mutta tämä on yksi esimerkki siitä, että TEAS-hankkeella niin kuin aika nopeallakin aikataululla, että vuodessa siitä, kun se hanke valmistui, niin siitä nyt sitten on se konkreettinen alusta olemassa ja myös sen alustan kautta sitä käytännön toimintaa tällä hetkellä. Toinen esimerkki perustulokokeilu, sen taustalla oli laaja monitieteellinen selvitys ja valmistelu ennen kuin tätä kokeilua alettiin tekemään, ja sen tuloksia aika lailla sitten hyödynnettiin siinä, kun STM sitten teki sitä varsinaista lainsäädäntöä, erillislainsäädäntöä siitä, että minkälainen perustulokokeilu tullaan tekemään, ja totta kai sitä selvitystä varmasti, jos jotain jatkoaskeleita myöhemmin on perustuloon liittyen, niin sitten sieltä edelleen niin kuin löytyy sitä tietoa, mutta että on siinäkin niin kuin asetelmassa hyödynnetty sitä. Ja nyt meillä on meneillään esimerkiksi TEAS-hankkeita liittyen JTS-miljardiin, julkisen talouden miljardiin, jossa siis toimintatapoja uudistamalla pyritään kustannustehokkuutta miljardilla eurolla parantamaan vuoteen 2030 mennessä. Ja siellä on nyt kaksi TEAS-hanketta liikkeellä liittyen kuntien käyttötalouden menoihin ja sitten kiinteistökustannuksiin. Ja kyllä me odotetaan kuuta nousevaa nyt sitä, että nämä selvityshankkeet saataisiin valmistumaan, koska sen pohjalta sitten on tarkoitus, että tehdään konkreettisia kannustinjärjestelmiä kunnille käyttöön tukeutuen tähän tietoon, mitä nyt sitten näistä hankkeista tullaan saamaan. Sitten loppuun vielä ehkä tuohon edustaja Lauslahtikin viittasi kuumana käyneeseen alkoholikeskusteluun. Se on mielestäni myös hyvä esimerkki siitä, että poliittiselle päätöksentekijälle tulee sitten kuitenkin lopulta, tai se poliittinen päätöksenteko on erilaisen tiedon yhteenkeräämistä ja siitä sitten arvojen ja muiden pohjalta niiden ratkaisujen tekemistä. Tähän asiaan voi niin, niin monesta eri tulokulmasta tutkijayhteisökin lähestyä, tarkasteleeko sieltä elinkeinoelämän näkökulmasta, sielläkin onko pienet vai suuret yritykset, minkä toimialayritys, onko se ravintolapalvelujen tuottaja vai onko se näitä alkoholituotteiden tuottaja, vai katsotaanko sit sitä kansanterveydellisistä ja muista näkökulmista, niin se on hyvin, hyvin tavallaan ristiriitaista tietoa ja painotuksia, mitä sieltä tulee. Ja tämän pohjalta sitten tietysti niitä päätöksiä tehdään niihin omiin ja puolueen arvoihin, ja tietysti myös sitten loppukädessä myös hallituspuolueiden arvovalintoihin ja yhteisiin kompromissiin pohjautuen. Että monessa asiassa sitten tulee niinku eri puolilta erilaista tietoa, ja sen pohjalta toimitaan. Ja vielä loppuun konkreettisena käytännön vinkkinä, nyt kun olette TEAS-hankkeiden kanssa tekemisissä, niin ennen kuin teillä ne lopputuotokset valmistuu, niin sen lisäksi, että sille ohjausryhmälle ja siellä oleville virkamiehille jaatte sitä tietoa, niin olkaa nyt ihmeessä myös meihin erityisavustajiin yhteydessä ja jakakaa se informaatio, mitä niillä hankkeilla on saatu aikaan ja mikä se on sisällytetty ennen kuin ne sitten julkaistaan. Tämä ei ole itsestäänselvää, että näin aina tapahtuu, mutta että se tietysti niin kuin on fiksua ja järkevää toimintaa, ja kannustan tällä tavalla olemaan suoraan myös meihin yhteydessä. Kiitoksia. Kiitos Tuomas Vanhanen.